tänään se sitten tapahtui. Kauan odotettu juttu. Vettä satoi. Mä ehdin tulla toimistolle aamulla, kun oli ajoissa liikkeellä, kun sitten alkoi tulla vettä. Ihan kiva sinänsä tietysti en kastunut, mutta en mä nyt siitäkään olisi pahaksi pistänyt, vaikka olisi vähän kastunutkin. Nyt on tosi makea tuoksu ulkona, mulla on ikkuna auki. Ja silloinkin kun satoi vettä, niin täällä toimistolla kun on peltikatto ja tää on oikeastaan täällä matala, niin tosi kivasti rummutti. Mä tykkään sateesta. Ja uskon, että nyt ainakin luonto tykkää. Eläimet, jotka oli jo vähän kuivumisessa. Ja varmasti myös ne, jotka sitten eläkseen viljelee, niin heillekin on tämä sade tosi hyvä, että enähän se ei kaikkia pelasta, mutta edes pikkasen. Ja joka tapauksessa ilma on tosi makea just nyt. Mähän tykkään kesästä silloin, kun kesä ei ole kuuma. Eli nyt on just semmoinen mun juttu. Toki nyt on juhannusviikko ja on luvattu, että koko viikko sataa silloin tällöin vettä. Et ehkä noin juhannuksen vettäjät ei ole niin mielissään tästä sateesta, mitä mä olin tai joku muu. Mutta toki juhannukseenkin liittyen, niin mä tykkään siitä, että on vähän kolkompaa ja mieluummin sataa vettäkin. En ole mikään sellainen, että haluaisin pilata toista juhannuksen päinvastoin. Mitä huonommat ilmat on, ei nyt tietenkään ihan älytöntä huonoa toivo, mutta sitä vähemmän ihmisiä hukkuu. Sehän on semmoinen tunnettu juttu, että silloin sinne vesille lähtee vaan ne, joilla on ihan oikeasti sinne asiaa, eikä mennä sinne seisoskelemaan housut nilkoissa. Niin se on sellainen hengenpelastuksellinen asia, että jos ei ole ihan kauhean kuuma ilma. Toki tässähän nyt juhannuksena on sitten festarit tuossa ihan vieressä. RMJ, kun on palannut juurillensa, niin emme nyt tietenkään järjestäjille se paremmin kuin muihinkaan festareille nyt mitään ihan huonoja kelejä toivo. Mutta kyllähän ne festarit aina sen tietyn määrän ihmisiä vetää, vaikka sataskin vettä. Itsekin on tullut käytyä siellä silloin aikanaan, ennen kuin se lähti pois täältä Raumalta. Oli ne välivuodet ja nyt sitten taas parina vuotena kun on ollut, niin on tullut vietettyä siellä lähes kaikki päivät. Tänä vuonna ajateltiin meidän Hansin kanssa, että me mennään varmaan jonakin päivänä ehkä, katsotaan. Toki mä en varmastikaan lähde, jos sataa vettä, koska siellä ei nyt ole mitään sellaista musiikkiesitystä, mitä mä haluaisin mennä kuuntelemaan, enkä mä nyt enää ikäni puolestaan ihan perusfestari. Kulkija, enkä ole koskaan oikeastaan ollut, mutta tässä RMissä on käynyt, kun se on tuossa vieressä. Mutta tänä vuonna me palataan tuon juhannusaaton osalta siihen ihan perinteiseen vanhaan juttuun, että me mennään mun siskon luokse juhannukseksi hänen rivitalohuoneistoonsa, grillaillaan siinä pihalla ja sitten syödään muuten hyvin siinä sitten sisäpuolella. Hänellä on kaasugrilli, niin voidaan siellä sitä grillailla, vaikka onkin tämä vähän tämmöinen kuivempi aikakausi ollut. Jokainen viedään omat juomat ja omat grillattavat ja sitten syödään yhteisiä salatteja sun muita. Ja me on käyty sieltä tosi monta vuotta, kun mä mietin, että meidän poika oli tosi pieni, kun on käyty ensimmäisiä kertoja. Ja nythän se on yli 20. Eli pitkä perinne ollut, minkä toi RM jäänä sitten vähän välillä katkasi. Mutta tänä vuonna sitten taas palataan takaisin siihen ja mä uskon, että on ihan mukavaa. Joka vuosi on ollut. Muutenhan tässä on tämä juhannus sellainen, että se aika saa itsellä, niin kuin tänä vuonna on tullut se kaikki valmiiksi fiilis. Eli pitäisi saada niin kuin kaikki tästä valmiiksi. Yleensähän se tulee jouluksi tai kesällä kesäloman aikana. Vappu ei yleensä sellaista aiheuta, eikä nyt oikeastaan pääsiäinenkään. Mutta juhannus on ollut yksi sellainen ja joulu. No jouluna on tietty aina sitten, kun kaiken kaikkiaan on sitä, että siivotaan paikkoja. Mä oon koettanut päästä eroon siitä, mutta tänä vuonna mä jotenkin ajattelin, kun mä huomasin, että nyt tulee se fiilis, niin mä ajattelin, että antaa mennä. Et mulla on kuitenkin sellaisia pikkusia hommia tässä jonkun verran. Voisi olla ihan kivakin, että jos mä nyt tällä boostilla, niin tekisinkin ne sitten kaikki valmiiksi. Kyllä mä sitten kuitenkin osaan rauhoittaa, kun se juhannus tulee, enkä ota stressiä siitä, jos joku juttu sitten kuitenkin jäikin. Mä en tiedä, millaisia fiiliksiä siellä toisella puolella on, että onko teilläkin sellaiset fiilikset, että kaikki pitää saada valmiiksi. Jollakin varmasti alkaa kesäloma juhannuksesta. Silloin mä ymmärrän sen, ennen lomaahan ihmisillä on todella iso taipumus saada kaikki valmiiksi.
Jokuhan jo voi olla lomalla. Mä itse en jää vielä lomalle. Mähän jään aina heinäkuun siellä kaksi viimeistä viikkoa. Ja loput lomat pidän sitten, milloin minäkin vuonna sitten sopii. Mutta se on ihan sellainen perinne se heinäkuun kaksi viimeistä viikkoa. Ja sehän osiltaan johtuu siitä, että se jälkimmäinen viikko varsinkin, mutta jo vähän se ensimmäinenkin siinä, niin menee mulla sitten meidän rakkaan harrastuksen vitsimissikilpailun puitteissa. Et se on semmoinen loma, mutta eikös lomalla olekin syytä harrastaa ja tehdä kaikkia sellaisia asioita, mistä sitten itse tykkää. Ja me tykätään siitä sen järjestämisestä. Mutta tässä niinku kesästä muuten, jos mä mietin niinku tällaisia kesäisiä asioita, niin just löysin tuolta yhden hyllyn päältä, kun huonekaluja siirtelin, niin sellaisen tosi kivan kukkakuvan tai sellaisen kesäisen kuvan, jonka mä ajattelin, että mä voisin näyttää. Eli ihan tällainen. Tää on hauska. Tämähän on metallia. Tässä on sellainen idea, että tämä ei paina oikeastaan mitään. Tämä on alumiinimetallia. Ja tätä tekee tämmöinen Lightpress.com, tämmöinen yritys. Ja tälle kuvalle voi, tai tälle pohjalle, vaikka painaa oikeastaan minkä kuvan tahansa. Ja tämä kestää. Ja oli tätä testannut jopa ihan poltettuna. Tämä on kauhean, se nyt ehkä siinä niin välitön, mutta tämä on tosi sellainen luonnollinen, että tätä melkein voi sulla, että on ikkuna, jos tämän vaikka seinään laittaisi. Tosin mä nyt en ajattele, että tämä voisi olla ikkuna, koska mun ikkunasta nyt ei tällaista kuvaa näy. No sitten toinen asia, että eilen kävi tosi kiva vieras meillä täällä toimistossa ja muisti meitä tällaisella kukkasysteemillä. Ja tää on tosi kaunis ja tuoksuu hyvältä ja tuoksuu myös vähän erikoiselta. En tiedä kuinka hyvin näkyy. No nyt näkyy aika hyvin. Tää ruusu, se on valkosuklaata. No ei kokonaan valitettavasti. Jos se olisi kokonaan, mä voisin syödä sen. Mutta siellä on nyt oikea ruusu tuolla sisällä. Siinä on valkosuklaata ja sitten on vähän menee tummaa suklaata tai maitosuklaata siinä koristeena päällä. Ja tää on tosi makea. Siis makea kirjaimellisesti. Mä odotan, että kuinka käy. Tässä on tosi nämä muut kukat sellaisia, että nämäkin varmaan kestää kauan. Mutta onko se mahdollista, että toi ruusu kestää vielä kauemmin? Että pitääkö toi suklaa sen sitten kasassa? Mutta katsotaan, se nähdään sitten. Mut nyt tosiaan niin oikein hyvää juhannusta kaikille. Ottakaa rennosti. Tai jos haluatte pitää vähän reippaamman juhannuksen, niin sitten totta kai ottakaa reippaasti ja pitäkää mukava juhannus. Mutta joka tapauksessa sopivasti kaikkea ja ihan ennen kaikkea ja tärkeä pointti, rentoutukaa, mutta pysykää hengissä. Mä haluan nähdä teitä sitten myöhemminkin. Hyvää juhannusta!